Tervehdys, hyvät ystävät. Meillä on paasto- ja rukousviikko, jonka teemana on lähelle Jumalaa, lähelle ihmistä. Ja tämän keskiviikon teemana on suhteet kuntoon. Meidän elämä koostuu suhteista. Ja kaikkein tärkein suhde on ihmisen ja Jumalan välillä. Ja tämä suhde on tärkeää olla kunnossa. Synti on ainut, joka erottaa meidät Jumalasta ja häiritsee meidän suhdettamme. Siksi on tärkeää, että me lähestymme Jumalaa ja tunnustamme kaikki synnit, laitamme kaikki asiat pois, jotka painavat meitä. Jaakobin kirjeessä sanotaan näin: olkaa siis Jumalalle alamaisia, mutta vastustakaa paholaista, niin hän pakenee luotanne. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Puhdistakaa kätenne, te syntiset, puhdistakaa sydämenne, te kahtaalle häilyvät. Tässä Jaakob kirjoittaa sitä, että kuinka on tärkeää, että me lähestymme Jumalaa. Laitamme kaiken pois, mikä hidastaa meidän elämäämme, kaiken sellaisen, joka on Jumalan tahdon vastaista. Ja kun me lähestymme Jumalaa, tunnustaen syntimme, pyytäen puhdistusta, niin sana vakuuttaa, hän lähestyy myöskin meitä. Ja me saamme kokea sitä vapautta, joka on Jeesuksessa. Rukoillaan yhdessä. Kiitos Herra, että me saamme aloittaa päivää tai mitä hetkeä sitten kukin tässä viettää, kun tätä videota katsoo. Ja jos me saadaan aloittaa ja olla sinun edessä, tunnustaen syntimme ja sanoa, että Herra, armahda minua. Kiitos, että olet meille armollinen ja kiitos Pyhänkin, että osoitat meidän elämästä niitä asioita, jotka haluat, että me laitamme kuntoon. Kiitos, jos sinun veresi puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Siunaa meitä, Herra, niin, että sinun läsnäolosi saa vahvistaa meidän askeleitamme Jeesuksen nimessä. Siunattua päivää sinulle. Moi.